Tervetuloa Kokin kantabaariin. Ketä meillä istuukaan täällä tänään? No meillähän on nyrkkeilyn EM-mestari Elina Gustafsson. Tervetuloa. Kiva. Ja sitten meillä on tosi TV-mestari. Tode, kyllä. Oliko se, anteeksi, sä oot mun silmissä aina tosi TV-mestari. Tosi Sauli Koskinen. Mä oon nykyään myös eräopas. Sä oot. Mieti. Musta niin. Monet. Mulle sä oot ikuisesti eräjormi. Se oli hauska, kun mä tulin tähän. Mä sanoin, että kiva tulla tänne sun rantapaari. Niin on. Olikin niin. Kantapaari. Se on se salkkari, se oli kanta ja kanta. Vanha elämä. Se niin. Ai niin joo. Mä olin salkkari, en mä ikinä päätynyt. Mikä sun titteli, by the way, on? Ex-salkkari näytteli. Rantapaari. Nikola. Okei. Okay. Mä nappaan ton. Mä otan heti käyttöön toi, jossa linnanjuhlien titteleistä tulee. Ex-Gigolo. Rantabarkiolo. Hei, kiva kun pääsitte tänne tänään. Oliks näin, että sä oot Elina just tullut jostain ulkomailta? No joo, tos hetki sitten tultiin, kiertiin Etelä-Afrikkaa ja sit vielä Mauritiuksella käytiin ottaa tämmönen pieni detox-kuuri. Detox-kuuri? Juu. Tarkoittain? Kummastakin päästä 12 tuntia. All out. All out. Eli se ei mennyt ihan nappiin se reissu. Niin no sanotaan, että se ei ollut kauhean mukava päätös tälle jo niin kuin valmiiksi pikkasen vaikealle reissulle. Meillä oli aika paljon vastoinkäymisiä. Mitä vastoinkäymisiä? Siellä, että oltiin aika paljon kipeinä siellä ja sitten sellaisia asioita, mistä ei olla kerrottu, koska halutaan säästää ihmisiä sydämen tykytyksiltä, niin. Ai. No nyt alkoi kiinnostaa. No niin, varmaan alkoi vähän. Tää on tämmönen cliffhanger. Mikä sydämen mikä leijona tuli telttaan? Joo, me oltiin kyllä itse asiassa yhdessä teltassa sieltä, kun oltiin noissa safaripaikoissa, mutta ne teltat on sellaisia, että sä et huomaa edes, että sä oot teltassa. Ja Instassa näkee kivoja kuvia lomareissusta, että sitten säästelitte. Joo. Sanoinkin sulle just, että ihanan näköistä. Joo, ihana, joo siellä, kaikki mutta on ollut silleen, että ihanan näköinen reissu ja mä oon vaan silleen, you don't know nothing. Joo. Eikö se aika paha joku tällainen niinku ruokamyrkytys, niin voi pilata kokonaisen maan kokemuksen? Joo, tavallaan, ethän sä enää, ethän sä varmaan en, haluut mä en takaisin. Ikinä mene enää Mauritiukselle, niin. En ikinä. Sulla on Sergein kanssa podi. Ja Sergeihän oli mulla vieraana just tässä. Se oli tosi hauska. Te hengasitte Berliinissä kyllä, eikö niin? Me oltiin päätetty, kun meidän podi täytti vuoden, niin sitten no itse asiassa me oltiin silleen, että podi täytti vuoden, otetaan skumppaa ja sitten oltiin Sergein luona. No äskeisen kolmannen vaan neljännen pullon jälkeen sitten ollut silleen, nyt otetaan joku reissu tästä ja uudeksi vuodeksi Berliiniin ja mehän otettiin. Sitten me seuraavan päivän, että onko me oikeasti otettu Berliiniin? Sitten oltiin me otettu. No mutta sekin Berliinin oli ihan superkivaa ja näin, mutta mä olin kolmantena päivänä, me oltiin siis kolme yötä, niin sain kans tämmöisen, että 15 tuntia sitten molemmista päistä. Ruokamyrkyt. Mä luulin aluksi, että se oli toi norovirus ja näin, mutta sitten se ei niinku vaan lähtenyt pois ja mun nousi kuumia kaikki, niin oli kambola hyvät vatsabakteerit sitten. Kun noista gambolaa, ne on löytänyt sen bakteerit, vaan niinku, okei, tässä on niinku selvästi aika raju ripuli niinku yksi tällainen niinku oire. Se oli ihan hyvä. Meidän pitää keksiä tälle nimi. Ei professori niinku jonkun nimen. Miten se, no mutta se kuulostaa, tiedätkö, gambola. No mutta mitä jos laitetaan gambola sen nimeksi? Gambola, mutta tiedätkö, että on ihan hirveä, että joku lääkäri soittaa, että joo, että sulla on se gambola-bakteeri. Sitten mä oon silleen. Oliko se lääkärikin puhemies? Tiedätkö se? Kambola. Pois musta. Niin. Sauli, mun pitää sanoa, että kun mä tiesin, että sä tuut tähän podiin, niin mä laitoin eräälle ystävälle ääniviestin. Tai tekstiviestin. Mä laitoin tuolle Tapsalle, eli Crystal Snowlle. Laitoin, että hei, hyvä ystäväsi Sauli on tulossa vieraaksi. Onks jotain, mitä mun olisi hyvä tietää, mitä mä en ehkä hänestä tiedä? Ja nyt mä niinku tajusin tämän, koska Tapsa oli eilen mun luona. Ja lukemassa silloin tämä meidän norminäytelmä, se menee sitten tästä nyt taas tuonne Turkuun, niin mä aina harjoittelen sen kanssa niitä reploja. No, hauskaa. Ja sitten mä sanoin silleen, että joo, että mä oon tullut Suomeen tähän Kokin kantabaariin. Rantabaarin, joo. Vieraaksi. Sitten se oli tälleen näin, jotenkin silleen niin kuin hymähti. Sitten mä oon silleen, että mitä se tolleen niin kuin. Se, että ei, että se on tosi kiva ohjelma, että hän on ollut tässä
itsekin niin joskus vieraana näin. Sitten mä että ok. Ja sitten luettiin niitä reploisia, näistä toi mulle laskeas pullan, kun oli laskeas tiistai ja kaikkea. Niin, sitten meni yöllä nukkuu. Silleen 12 aikaa mä olin jo silmät kiinni sängyssä. Mä tälleen, niin olipas kiva päivä. Vitsi, oli kiva nähdä Tapsaakin. Ja aija, että se toi mulle pullaa. Näin, että mikä se oli se sen niin kuin virran naamalla. Sitten mä laitan yöllä sille viestin. Hei, tiedätkö sä oikeasti tästä ohjelmasta nyt jotain, että onko tämä niinku, että tiedätkö sä, että kenen kanssa mä oon siellä vieraana vai mikä tässä on? Niinku. Sitten se laittoi aamulla vaan, että sä oot Vaino Harhanen. Sitten se laittoi, että hei, hyvää ystävänpäivää. Ja sitten jotenkin silleen, että niin, että tsemppii sinne kuvauksiin. Sitten mä laitoin sille ääniviesti. Siis nyt mä taas kuulin tässä äänensävyys, että tässä on jotain. Joo. Koska mä oon kerran ollut silleen, että tää oli tämmönen samanlainen tämmönen alkuhaastattelu tehtiin, niin kuin tehtiin sullekin tässä niin kuin aika tämmönen kattava. Aika kattava. Niin teille soitaan sellainen pieni 45 minuuttia, että hirveän kattava alkutenttä. Ai mä en edes tiedä mitä kaikkea. Okay, no niin. Aivan, kuule. No mulle tehtiin kerran tää samanlainen ja sit mä olinkin siinä Saara Aalto pränkkää siinä ohjelmassa ja Tappi teki tän mulle, niin mä en tiedä, että sä luota siihen ihmiseen. Niin kuin... No nyt kun sanoit Sauli, no ei ole pränkkiä, ei ole pränkkiä. Jatko vaan. Niin, mulla on vaikea luottaa häneen. Mm. Niin, no mut tiedätkö, mitä se paljasti susta? No. Kato, sehän oli silleen, Sauli. Sitten se rupesi heti niinku mielikuvitus. Tiedätkö, kun Tapsa innostuu, niin Tiedän. Se sanoi, että sä oot älyttömän hyvä tekemään, imitoimaan mainosääniä ja vanhoja jotain kauppakeskuskuulutuksia. Ei kuulutuksia, vanhoja mainoksia. Joo. Niin nyt please, onks joku mikä nyt tulisi tässä stressitilanteessa, kun sut apua. Ihanaa, minkä mä odotan. Okei, mä voin laittaa pari. Minä olen Marakati koko nimeltään, viidakossa liikun tosi vikkelään, pananeen vaikka puuttan pullollaan, minä söisin vain Coco Popseen ja vain kaakaomakonen kelloks Coco Pops muuttaa maidon kaakaomaidoksi. Minä tahdon vain Coco Popseen ja sitten aurinko nousee kutsuita, idässä tänään jotenkin sitä mitä tarjota voi, vaikka mitä etä heitellä heitä keskukseen, kauppakeskukseen, jossa kaiken teen. Antti ja Seppelä pukevaa maksi kaikkea riitäis kerrottavaksi. Kauppoa monta niin uskomatonta on laitettu neljään kerrokseen. Itä-Heitolla, hei, Itä-keskukseen, kauppakeskukseen, jossa kaiken teen. Se on aika hyvä. Holy! Näitä on ihan, ihan helvetisti lisää. Ja siis mä en tiedä, mä oon niinku pienen kattonut tosi paljon siis telkkaria näköjään, mutta siis mä mun kaksosiskonkaan, no itse asiassa, no joo, mun kaksosiskonkaan ehkä eniten osataan näitä kaikkia niinku mainoksia, että mä en tiedä miten ne on niinku. Sä puhuit niin nopeasti vielä, niinku silleen se tuli niin, että et sä... Se on siis selkärangassa. Niin jos sulla on räppiura edessä. Jep. Ihan Emineminä tos väänsin noita. Joo. Saakeli, aika hauska. Joo. Mä muistan vaan, mä en tiedä miksi, mulla aina vaan se, kun käveli Foorumin kauppakeskuksen Helsingissä, niin aina siellä oli Nahka Albertissa, -30. Aina. Siellä oli Nahka Albert. Nahka Albert. Mä muistan, se oli jotenkin pervon kuulonen kauppa mun niinku korvaan. Sitten Foorumissa oli se Ajatar Takit, Ajatar Turkislaki. Ja kaikki on nurin nykyään. Mulla on ainoa siis tämmönen lallatus on vaan... Ai! Ja sä haluat syödä mehukaita sikoja? Syömäkään muuten siinä, kun on lihoja. Tulla syömään maasikan maistu vaalatu, kun kaikki sikalle maasta. Tää on sika, pappa. Sika syömään nyt. Oliko toi leijona kuninkaasta? Timon. Ja Timon ja Pumba. Ettekö te muista sitä, kun se on vaan? Muista sitä, jos sä haluat syödä mehukkaita sikoja. Syömäkään muun sikalihoja. Eikö ne? Menikö sä tuolta Afrikassa koko ajan safarilla? No, en kyllä nyt, mutta Timonia ja Pumpia kyllä näkyy. Siis itse asiassa Pumpa on mun niinku, siis all time favorite eläin. Mm. Eikö Timon ole se Magnus? Se Magnus ja Pumba on se villisika. Joo. Oite näitä Timoneita ja Pumba. Joo, siis pahkasikoja. Ne on niin hauskoja. Ihanaa. On niin hauskoja. Ehkä me Elo ruvetaan tekemään sunkaan yhdessä jotain rääkkiä. Siis joo, mikä duo, hei. Ei, miten kova. Mutta siis mä huomasin, että sä niinku lausut kyllä paremmin, että mulla jää vähän ne mömmöt. Mutta sä eläydyt, jumala, autsi oli energiaa. Siis se kato korvaa sen että täältä tulee. UMK-ha. Joo. Niin on. No sinnehän me sovittais kyllä, että ei siinä. Niin on. Ai. Sauli, ootko alkanut nyt hiihtää? Mä oon nähnyt Instassa. Oon alkanut ja siis hiihdät sä, Elina? Et. Paitsi. Se on niin trendikäs. Kaikki hiihtää nyt. No joo, mutta kato, mä en tee ikinä sitä, mitä kaikki muut tekee. Siis mulla on pitänyt useampi vuosi hiihtää. Mä joskus lapsena, siis itse asiassa mun niin kuin mummo ja vaari on ollut niin kuin kilpahiihtäjä joskus ja mun vaari on kuollut siinä. Veressä siis. Kuollut kuulee sydänkohtaukseen hiihtoladulle. Älä hiihtä. Joo, en ole ikinä nähnyt häntä. Mutta mä mummon kanssa joskus niin kuin pienenä hiihtin paljon, mutta tehtiin sellaisia retkiä. Se oli musta ihan superkivaa ja näin, mutta sitten tietenkin koulut alkoi tai koulun hiihdot, tämmöistä ei ole niin kuin ikinä.
ikin kiinnostanut. Ja sitten mun piti jo viime talvella aloittaa hiihto ja nyt mä aloitin sitten tänä talvena. Ja sitten mä ajattelin suoraan, mä teen joku tavoite. Mä osallistuin Finlandia-hiihtoihin. Okay. Mutta mä menen vetää sinne sen 32 kilometriä. Mä oon siis tammikuussa tuossa aloitin hiihtämään. Nyt mä oon niinku kerran kaksi viikossa käynyt. Mut milloin kisat on? Milloin Finlandia on? Puolentoista viikon päästä. Jumala! No joo, no tuommoinen 32 kilsaa nyt äkkiikö se. Ja mä kävin joka tosiaan salpaus siellä. Mä kävin niin. jo 20 kilsaa joo, siellä. Joo, joo. Niin. Ei siinä ole mitään. Sä oot hyvä kunnon. Vähän nyt pitää viestä vassureenaa ja puokkaa vähän ylämäkeä. Mä en tiedä, mitä noita tarvitaan. Mutta hiihdäksä niinku vapaata vai? Vapaata vielä. Okei, okay, joo. Vähän siihen. Kato, kun vauhti kiinnostaa. Ei kun just tää, koska siis mähän siis Ansku vei mut hiihtää tai sanoi, että nyt mennään hiihtää. Oltiin Ylläksellä ja sit se oli, että minä haluan perinteistä ja mä oon vaan ihan oikeasti, että mä haluan vapaata, että mua ei mikään perinteinen lykkiminen kiinnostaa elämässä muutenkaan. Niin mentiin. Niin Ansku, hei. Se perinteinen Ansku. Lykkiminen ei kiinnosta. Ymmärrätkö? No, sit kuitenkin vapaa otettiin. Vapaa tyyli. Niin. On se mun juttu, you know. Ja no mentiin sit joka tapauksessa, mä otin ne perinteisuuksen, mutta mä vedin vapaata. Sitten niillä. Lykin vapaasti. Joo, siellä, lykin joo. Aivan vapaasti siellä ja mä vaan ei, niinku, siis musta oli vaan niinku, tosi tylsää. No nyt kun sä mainitsit on Ansku, niin te molemmat ootte tunnettuja myös niinku, teidän julkisesta parisuhteesta. Eksä parisuhde Adam Lambertin kanssa, Sauli? Ja sitten sulla on tää Ansku TTK. Tää Ansku. Tää Ansku TTK. Niin. Ja saanko mä nyt eka alkuun kysyä? Et en mä tiedä, tää on musta niinku, makea toteuttaa. Tanssitähtien kanssa ja se tapaatte siellä. Niin sitten teillä jotenkin syttyy tällainen joku sparkki, eikö niin? Joo. Ja sitten ootteko silleen niin kuin, ai saakeli, että meillä on huomenna se show. Mennään jonnekin pusuttelemaan jonnekin siivouskomero ennen sitä. Oliko se sellaista, kun se ihastuu siellä lähetyksessä? Ja siellä. No comments. Onko no comments? Mitähän puhutte teidän parisuhteesta? Se on totta, mutta me ollaan kyllä säästetty, niin kuin, ei me ole ihan sieluun me myyty kuitenkaan. Ai joo, että me niin kuin vähän pidetään siellä, että jokainen voisi itse kuvitella sitä siivouskameroa. Kuvitella, että mikä se homma on ollut. Ehkä joskus sitten, mulla olisi kyllä paljon tarinoita, ai. Ala viiti. Sä teet että sä tykkäät haippaa ja sit sä et kerro. Mutta kyllä mä voisin kuvitella varmaan, että jos olisi joku tuore ihastus ja on vielä tollainen adrenaliini jännitysmomentti, niin kyllä siinä varmaan silleen, mennään vähän sekoilemaan. Ja sit siinä kun tanssi alkaa ja show alkaa, kamerat on päällä, sitten vuoro, niin teillä on molemmin sellainen pieni salaisuus, tiedät siellä tanssilla, että se on flirttisalaisuus. Mitä äsken tapahtui? Ja mä mietin sitä, että helpottiko se semmoisen kuitenkin sit siihen niinku esiintymiseen. Niin totta. Iäksä silleen kuitenkin, että on. Niin, no siis kun kyllähän se varmasti, tai siinähän se kemia on, että pitää olla se, kun se tekee sen toisen kanssa, niin kyllähän se helpottaa tietysti sitä hirveästi. Että olisi tosi epämiellyttävää, että olisi silleen, että ei oikein tykkää vaikka siitä niin vastapuolesta. Tai silleen, että olisi vähän silleen. No, mä oon kuullut, että semmoisiakin TTK-pareja on ollut. Siis on ja monta. On ja monta, hyvin monta. Mutta siis joo, eihän sitä aina sitten. Ei tietenkin. No joo, anyway. Niin kyllähän se helpottaa sitten ja näin, mutta joo. Mutta oli hauskaa kuitenkin. Oli tosi hauskaa, joo. Niin on varmaan ikimuistainen. Niin joo, oli. Mutta siis ihan kiva, että se loppui sitten kuitenkin aika aikaisin, koska kyllähän siinä oli niinku kuitenkin monen viikon semmoinen pitkä raastava esileikki niin sanotusti. Pitkä raastava esileikki. Käydään taas vähän. Niin. Niin. Aika kauheeta. No mutta sä, Sauli, sä olit iät ja ajat sitten tän Adam Lambertin kivikaudella. Niin, kivikaudella. Oikeesti, kuinka kauan siitä nyt? No onhan siitä jo. No on siitä, no et mä edes muista. 10. Yli 10 vuotta. Onko yli 10 on vuotta? On varmaan joku 12-10. Jotain tällaista. No kuitenkin mennään niin kuin way back. Niin. Onko se just nimenomaan, onko se Hollywood sitä, mitä me suomalaiset kuvitellaan, että se Hollywood on? No oli se kyllä. Kyllä mä muistan silleen niin kuin ekaa kertaa, kun mä menin Adaminkin kanssa johonkin ja oli, tiedätkö sä, oliko siellä Music Awards tai jotkut tämmöiset näin ja sitten mä oon niinku, tiedätkö, näen siellä, tiedätkö, kuitenkin aika niinku tunnettuja ihmisiä, sit kun se höpöttelee ja esittelee, mutta mä oon ihan semmoinen niinku jäykkä paska siellä, kunnon jäykkälukko. Justin Timberlake. Mutta ei kerran ravintolassa, me istuttiin pyörän pöydässä, niin meitä oli siinä Adam ja sitten siinä oli muutama sen kanssa, sitten oli Rihanna ja oltiin tälleen. Sitten mäkin olin ihan tälleen Ootko sä ikinä päässyt Rihanna ja noiden kanssa, ootko sä ikinä päässyt viettää niiden kanssa aikaa, vai onko ne vaan silleen, että sä oot nähnyt? No mä oon ollut niinku baarissa. Niin. Samassa seurueessa. Niin kuin. Niin. Oletko sekin jutellut heille? Hei, mennäänkö mä ruppupakautossa? Ja siis tonnehankaan mä olin tosi hyvä kaveri esimerkiksi Kelly Osbornin kanssa. Joo. Mä asuttiin samaan aikaan niin kuin joskus naapureina, niin sitten mä kävin sen kanssa aina
käytiin vähän katolla drinksuilla. Se oli niinku aikansa sittenkin. Mm. Ei ole enää mikään semmoinen hinku päästä takaisin niinku sinne, että se oli sitä elämää ja näin. Ja tuntui kuitenkin vähän siltä, että mä elin kuitenkin vähän jonkun toisen elämää. Että tosi vähän oli sitä niinku omaa ja näin. Vaikka kuinka yritti tehdä, mä olin kirjeenvaihtajana Suomeen ja tein jotain radiolle ja tein blogia ja näin. Mutta vähän sellaista tikusta asiaa ja näin. Sitten mä huomasin, että mun rupeaa niinku pinna kiristyä siihen niinku. Että kun mä oon kuitenkin tekevä ihminen ja sitten niin, tuntee itsensä silleen vähän tekemättömäksi. Joo. Niin mä voin kuvitella, joo. Niin. No ketuttiinko sitten antaa, tiedätkö, niinku, sitten kun teillä tuli se ero, niin pitikö sun selitellä pressille, kun se oli niin julkinen juttu? Niin, no joo, olihan, niin. Kyllähän se nyt piti, sitten mä mietin aluksi silleen, että mä helvetti niinku, tuu takas heti, että mä en tiedä, että sä haluaisi silleen maitunut, sitten mä muuten niinku, itsekseen siellä asumaan. Et mä asuin vielä eron jälkeen, oliko mä vuoden vai puolitoista, okay. Kun mä olin sitten siellä niinku, vielä. Sitten mä olin siinä Dancing on Iceissa ja niinku, Suomessa. Voitit sen? Voitin sen, kävin täällä tekemään sen. Nukuin Kristina Wielerin sohvalla 3 kuukautta, kun olin siinä kisassa mukana ja sitten lensin siitä takas taas sinne. Ja sitten sen jälkeen mä olin vähän aikaa siellä, sitten mä olin se, että okei, että kyllä mä haluan tulla nyt niinku, takas. Takas sitten tänne Miltä se tuntuu, kun toimittajat, kuten minä, yhä kysyy tästä asiasta? Niin onko se sellainen... Siis tosi monesti ja sitten, no joo. Mutta onko se ärsyttävää? No, kyllä se on ärsyttänytkin mua tosi paljon. Niin kuin, että ootko vielä yhteyksissä? Aika vähän näitä niin kuin enää tulee. No mä nostin siinä, sen taas. Mä oon 6 päivää. Niin. Mielellään mä näistä, ja siis sanotaan, kun aika on kulunut niin paljon jo, niin mielellään voi jo jutella. Jep, nyt se on semmoinen niin kuin kultainen muisto. Just näin. Ja sitä aikaa tai tavallaan silleen. Ja sitten mä muistan, mä ärsytin ihan suunnattomasti silleen, niin kuin, että tyyli vielä 2 vuotta sitten on tullut joku kysyä silleen, että sä oot muuttanut takaisin Suomeen. Sille joo, 10 vuotta niin. Hei, loput tästä podcastista on kuunneltavan Yle Areenassa. Laita se heti nyt hakuun ja korviin se jakso, niin jatka siitä, mihin tässä jäätiin.